Moi, mä oon Kaisa Sali ja nyt mä vien teidät lenkille Helsingin Vuosaareen. Lenkki lähtee avainasuntojen kohteiden lähistöltä ja Helsingin Vuosaari on yksi mun lempparipaikoista juoksemiseen. Jos sä oot just aloittanut lenkkeilyn, niin tästä videosta sä saat myös hyviä vinkkejä muun muassa alkuveryttelyn tekemiseen ja siihen, että miten sä voisit sun juoksutreenit koostaa. Nyt kun on muutama minuutti hölketty kevyesti, niin on hyvä pysähtyä tekemään vähän aktiivisia venytyksiä ja lihasten aktivointeja. Mä itse teen tämän setin läpi joka aamu. Tähän menee semmoinen 2-3 minuuttia. Ja tämän setin avulla sä saat jo aika hyvin paikat auki juoksulenkkiä varten ja samalla aktivoitua tärkeimmät juoksulihakset, joita on muun muassa meidän keskivartalon, lantion, pakaran lihakset ja pohkeet. Lenkillä ja etenkin jos sä oot aloittelija, niin kannattaa antaa itsellensä lupa myös pysähdellä välillä ja nauttia. Tuli hyvä vajaan 6 kilsan kevyt lenkki kauniissa merimaisemissa ja metsiköissä. Loppuveryttelyä me ei nyt oikeastaan tähän lenkille tehty, kun tää oli mulle kokonaisuudessaan tuommoista kevyttä vauhtia. Mutta mä suosittelen aina, että hidastaa vauhtia loppua kohti, eikä missään nimessä tee mitään loppukirejä. Itsekin muistan, kun mä aloitin joskus juoksemisen, niin mulla oli tapana vetää ihan täysillä rappukäytävällä ja lysähtää siihen. Eli mieluummin toki juoksee viimeiset kilometrit hyvin kevyesti tai viimeisen kilometrin ja antaa kropan laskeutua lepoon.